27. luku Tammikuu ja helmikuu kuluivat, ilman että tämän merkillisempiä tapauksia sattui Longbornissa, jossa ainoina vaihteluina olivat kävelymatkat Meritoniin ja tavanmukaiset sade- ja pakkassäät. Maaliskuussa oli Elisabetin määrä lähteä Hansfordiin. Aluksi hän ei itsekään ollut ottanut koko matkaa vakavalta kannalta, mutta nähdessään Charlotten pitävän siitä lujasti kiinni, rupesi hän odottamaan siitä itselleen mieluista vaihtelua, Erossaolo oli saattanut hänet jälleen ajattelemaan hellemmin tunteen Charlottea ja vähemmän vastenmielisesti herra Collinsia. Hänen oli määrä seurata Sir Williamia ja tämän toista tytärtä. Matkalla poikettaisiin yön Lontooseen, jolloin hän saisi tavata Janeinkin. Ja ajan lähetessä hän olisi joutunut hyvin pahoilleen, jos matka olisi mennyt myttyyn. Ainoana suruna oli ero isästä, jonka hän tiesi suuresti kaipaavan häntä, ja joka jo nyt oli niin huolestunut matkan johdosta, että vaati tytärtään ahkerasti kirjoittelemaan hänelle, ja melkeinpä lupasi vastatakin hänen kirjeisiinsä. Jäähyväisten Otto, Elisabetin ja herra Wickhamin välillä tapahtui kaikessa ystävyydessä. Jälkimmäisen puolelta ystävällisyys oli kenties suurempikin. Hänen nykyinen lemmenliäkkinsä ei ollut saanut häntä unohtamaan, että Elisabet oli ollut ensimmäinen näillä mailla suitsemaan sitä liekkiin. Ensimmäinen kuuntelemaan ja säälimään ja ihailemaan häntä, ja lausuessaan hänelle jäähyväisensä, toivottaen samalla hänelle kaikkia mahdollista hauskuutta matkalla, ja muistuttaen, mitä hänellä oli odotettavissa, Lady Catherine de Borgin taholta, ja luottaen siihen, että heidän mielipiteensä, heidän yhteinen mielipiteensä, tästä jalosta rouvasta tulisi tikulleen käymään toteen. Oli hänen sävynsä yhdellä haavaa niin vakava ja niin sydämellinen, että Elisabeth tunsi mikäli mahdollista, entistä suurempaa mieltymystä häneen ja oli erotessaan vakuutettu siitä, että menipä tuo herttainen nuori mies naimisiin tai oli menemättä, hän aina pysyisi hänelle miellyttävän ja suoravaisen miehen ihanteena. Matka oli ainoastaan neljäkolmatta mailia, ja he lähtivät niin varahin, että päätyivät herra Gardinerin portille jo puolipäivän aikaan. Jane oli salin akkunassa odottelemassa heitä, ja kun hän syöksähti portaita alas vastaan, oli Elisabetille ilo nähdä hänet terveenä ja suloisena, kuten ennenkin. Portaissa odotteli kokonainen parvi tärin pienokaisia, jotka eivät olleet nähneet serkkuaan kokonaiseen vuoteen, ja jotka sen vuoksi oitis voittivat alkuperäisen ujoutensa. Kaikki olivat iloisia ja sydämellisiä. Päivä kului mitä mieluisimmalla tavalla. Päivän näöllä puodeissa juosten ja illalla istuen teatterissa. Näytelmän väliajoilla onnistui Elisabetin päästä kahdenkeskiseen keskusteluun tädin kanssa. Puheenaiheena heillä tietystikin oli Jane ja Elisabetia enemmän suretti kuin ihmetytti kuullessaan, että vaikka sisar ponnistelikin urheasti säilyttääkseen luontaisen hyvän tuulisuutensa, oli hän ajoittain hyvin masentuneella päällä. Rova Gardiner kertoi erikoisesti neiti Bingleyin käynnistä heidän luonaan, sekä hänen itsensä ja Janein välillä olleista puheluista, joista voi päätellä, että sisar oli täydestä sydämestään alistunut luopumaan tämän tuttavuuden jatkamisesta. Täti kiusoitteli sitten sisaren tytärtään herra Wickhamin takia, ja onnitteli häntä sen johdosta, että hän kykeni niin kevyesti kantamaan tältä saamansa rukkaset. Mutta sanoppas, rakas Elisabeth, hän lisäsi, millainen tyttö se neiti King sitten on? Minua surettaisi, jos yhteinen ystävämme osoittautuisi rahanahneeksi. Sanoppas itse, täti rakas, mikä erotus avioliittokysymyksissä on rahanahneuden ja järkevien vaikuttimien välillä. Missä on viisauden ja voitonpyynnön raja? joulun aikaan sinä pelkäsit minun rakastuvan häneen, koska se olisi sinun mielestäsi ollut hyvin epäviisas teko. Ja nyt olet valmis näkemään hänet persoksi rahoille, kun hän kosiskelee kymmenen tuhannen punnan tyttöä. Jos vain kerrot minulle, millainen tyttö se neiti King on, niin tiedän, mitä sitten ajattelen asiasta. Luulisin häntä hyvin hyväluontoiseksi tytöksi. En ainakaan ole kuullut hänestä mitään pahaa, mutta Tokko tuo sinun entinen ihailijasi häntä edes huomasikaan ennen kuin hän isoisänsä kuoltua peritämän omaisuuden. Ei, mitäpäs aihetta hänellä olisi ollutkaan? Jollei hänen kerta ollut sallittu saavuttaa minun rakkauttani sen vuoksi, että minä olin varaton, niin mitä syytä hänellä olisi ollut osoittaa huomaavaisuuttaan tytölle, josta hän ei ollut aikaisemmin välittänyt, ja joka oli yhtä köyhä kuin minäkin mutta minustapa tuntuu joksenkin epähienolta, että hän sitten oitiskäänsi huomionsa tuohon tyttöön, kohta kun tämä oli saanut periää. Ahtaissa oloissa elävän nuoren miehen ei aina sovi noudattaa niitä moitteettomia seuraelämän muotoja, joista onnellisemmassa asemassa olevat ihmiset pitävät kiinni. Jos hänen nykyinen valittunsa ei siitä valita, niin mitäpä syytä meilläkään olisi. Se ei lainkaan puolusta herra Wickhamin käytöstä. Se vain osoittaa neitä Kingin itsensä olevan jossain suhteessa vajavainen, joko järjen tai tunteen puolesta. No hyvä täti, huudahti Elisabeth. Olkoon siis niin kuin sinä vain tahdot. Herra Wickham saakoon minun puolestani olla rahanahne ja neiti King Höperö. Ei lisi. Sitä en kernaastin näkisi. Minua surettaisi ajatella sellaista tuosta hauskasta nuoresta miehestä, joka on samoja Derbyshirein kasvattaja kuin minäkin. Oh, jos se on hänen ainoa puolustuksensa, niin minulla ei todellakaan ole korkeaa käsitystä Derbyshirein nuorista miehistä, eivätkä heidän helmaystävänsä Churchissakaan ole paljon paremmat. Minä olen oikein väsynyt heihin kaikkiin. Luojan kiitos. Huomenna lähden tapaamaan miestä, jolla ei ole ainuttakaan heidän miellyttävistä ominaisuuksistaan. Ei siroa käytössävyä, eikä sukkelia ädyn lahjoja. Typerät pölkkypäät ovatkin miehistä ainoat, joita kannattaa tuntea. Olepas varovainen, sanoissa Silisi. Tuo huudahdus kuulosti vähän liian paljon pettymyksen huokaukselta. Ennen kuin uuden näytöksen alku Teki lopun heidän haastelustaan, sai Elisabet suureksi ilokseen kutsun seurata setänsä ja tätiään huvimatkalle, jonka nämä aikoivat kesällä tehdä. Emme ole vielä varmasti päättäneet, minne lähdemme, sanoi Roa Gardiner, mutta arvatenkin järville. Mikään kutsu ei olisi Elisabetille voinut olla sen mieluisempi. Ah, sinä rakkahin, armahin täti, hän huudahti ihastuneena. Mikä onni, mikä ilo? Sinähän luot minun aivan uutta elämää ja virkeyttä hyvästi nyt kaikki pettymykset ja elämän kaiho. Mitäpä ovatkaan mieskurjat, jylhien kallioiden ja kukkulaen rinnalla. Ah, mikä ihana matka siitä tuleekaan. Ja kun me palajamme, niin emme palajat tavallisten matkustajain tavoin, jotka eivät ole nähneet nenänvarttansa pitemmälle, eivätkä osaa selittää näkemiään. Mepäs silloin tiedämme, missä olemme kuljeksineet, ja muistamme kaiken, minkä olemme panneet merkille. Järvet, vuoret ja virrat eivät sotkeudu sekaisin hämäräksi kaaukseksi meidän mielikuvituksessamme. Emmekä me yrittäessämme kuvata jotain erityistä nähtävyyttä. Käy kohta alussa kiistelemään sen asemapaikasta. Ei, kyllä meidän ensimmäiset mielenpurkauksemme tulevat olemaan mieluisampaa kuunneltavaa kuin matkailijoiden ylipäänsä.